välissä. Näissä Keski-Aasian valtioissa valitettavasti se on ollut niin kuin suuressa osassa maapallovaltioita. Ja tavallaan tämä, että sitten ajatellaan niin, että tässä nyt olisi ulkopuolella ainoastaan ne pahat vaikuttajat ja ryhmät vaikuttajat ja niiden keskinäiset tällaiset intressiristiriidat, niin että maa ei olisi joutunut tähän tilanteeseen, se on kuitenkin suuri maa, jos ei sillä olisi tätä omaa historiaa ja sisäisiä selvittämättömiä käytäntöjä, joihin tällä EU:n sopimuksella pyrittiin puuttumaan esimerkiksi koko vaalijärjestelmän uudistamiseen. Jatketaan tästä vielä kohta, mutta Jyrki Saarikoskella on asiaa tähän päin. Niin, kirjeenvaihtajamme Marja Manninen on siellä geopolitiikan keskipisteessä Krimin Sevastopolissa. Marja, valitseeko siellä nyt jonkinlainen venäläinen yksimielisyys vai pakotettu yksimielisyys? No, oikeastaan tietysti täytyy sanoa ensinnäkin, että täällä on selvästi tietynlainen Krimin aluehallinnon ote Venäjän tuella kaikkiin